0-0. Syötön vaihto tasan 1. Six. Yhdeksän yksi. Kymmenen yksi. Erä Tommi Lindille. Tommi Lind johtaa erissä 1-0 ja syöttää.
1-0. Syötön vaihto 1-5. Syötön vaihto 6-1. Syötön vaihto 2-6. Syötön vaihto 7-2. Syötön vaihto 3-8. Neljä 8. Syötön vaihto 9-4. Eräpallo. Erä 11-4. Thank you.
Tommi Lind johtaa erissä 2-0 ja syöttää 0-0. Yksi nolla. Kaksi nolla. Vaihto 1-2. Vaihto 2-3. Syötön vaihto 4-2. Syötön vaihto 3-4. Tasan 4. Syötön vaihto 5-4. Syötön vaihto 7-5. Yhdeksän viis. Kymmenen viisi, erä ja ottelupallo. Erä ja ottelu Tommi Lindille 3-0.